On, kun sä tää oli se niin Tuukka. On se Tuukka toi. On. Sini, sit viimeinen 5 minuuttia. Oletko sä tästä? Tuukka Etsä lähtee tästä. Pitäisikö mennä aurinkoon? Nähikymys. Mä vaan jatkuu alle minuutti jäljellä, Mika. Alle minuutti. Ai se loukkaa heitä. Aina selälle, Mika. Paina naamat. Painasti naamat, niin paljon lähtee. Ei se kuntoon ja heti ohi. Ohitse vaan, Mika. Ja underhooki! Käännä se! Toinen käsi underhookisin! Oikealla kädellä käännät siitä jalasta. 10 sekkaa, Mika. 10 sekkaa. Viisi sekkaa, Mika. Joo, Tuukka, vyö kiinni ja rauhassa tuute, ei oo mitään hätää. Käännä pää toiseen suuntaan. Muista pää, Tuukka. Ja voittaja matala numero 1 Mika Kuronen, Finfighters 10. Ei sulla Tuukka mitään hätää, lähet tulee tänne päin vaan, lähet tulee vaan. 3 yhteen, lähet tulee vaan, ei se saa sitä millään siitä. Tuumaa! Ja menee! Scrollaa siihen, 3 kiinni. Noin. Oot ohi, pidä siinä. Pisteet tuli! Rauhas vaan, Tuukka. Joo. Kontrolli siinä. Eli seuraavaksi matala numero 1, ottelu numero 94, Jeri Matsi vastaan Jaak Rudolf. Anna kaukana inni mellaan kukku. On shrimppaa, tää on kaikki vaan. 3 minuuttia kukku. Ei tuu. Ja sitten! Mitäs tulla pisteet jo? Pisteet tuli! Loppu on selvää! Ylös! Vie! 2 pistettä tuli siitä. Läpi! Tuo se jalka pois sieltä, tulee jo! Kyynärpää sisään ja crossface sinne. Jos et saa kättää. Pisteet tuli! Ja lisää tulee! Takaspäin vähän saa kontrollia. 10-0! Anna kaukana inni mellani ja shrimppautu revelyyn. Arvoukana impara. No niin, Tuukka, toinen taktiikka meni makee. Kokeile kaikki vaan. Tero, kello! Elikkä rundia 10 Ei oo minuutti jäljellä, Tuukka. Peissi kuntoon! Ei tuu siitä. Ei testoo! Ota jalka kiinni vai ei sillä oo mitään. Anna se puristaa vaan. Hyppää polvi siihen. Ota selkä, jos se pyörähtää. Båda armbågarna in. Ota jalka kiinni ja muista mitä tehdään. Siitä rauhas vaan, muista nyt mitä tehdään. Joo, jalka kiinni on tärkeä. Joo. Hoppara, kukko, hoppara. Kör bara! Alla kraften nu. Det är 1 minut. Du måste gå på avslut småningom. Purista vaan. Tero, kello! Alle puoli minuuttia, puristat sen siihen. Bort därifrån bara. Suvereeni voitto 10-0! Måste gå på avslut, Kukko.
40 sekkaa Tuukka. Ota Sairi heti. Aijaa sun peli, joo. Kör armbar där. Gripit! Joo, siinä on hyvä. 25 sekunder Kukko. Puolen minuuttia! Alle puoli minuuttia Tuukka. Ota ihan rauhas vaan siihen. Hae lopetus vielä. 13:0. Hae lopetus vielä. Esekieli vaan. Kaiva, kaiva! Aika. Maalisuutta helppo. Ja voittajana matolla 2. Tuukka Joutsen.